Se on niin jumalauta, se on sellainen juttu, että meikäläinen ruppee videota pistelemään tuppeen ja kerron kaikennäköisiä tarinoita siellä. Ja meikäläisen nimi on sitten Repe, ei oo Repe Sorsa vaan Repe. Ja kerron kaikkia baarireissuja ja mitä nyt hauskoja ja tyhmiä ja mitäs vittu on tullut tehtykään. Jotta sellaista, en minä tiedä. Tästä työttömän arkea on tää vittu ollut mun nyt. Persellä joku kaverin kanssa. Vitus. No me kerron vaikka nyt tästä ensimmäisen tarinan tai tommosen aika ouvon tarina, että sellaista kaverista, joka puhuu helvetin ouvosti. Oli rokin aikana yhdessä baarissa ja siellä parista on vähän vanhempaa, mä sanon milfiä vähän niinku, että sellaisen kanssa. Ne oli jostain Kuopiosta, kun ne oli saatana ja oltiin lähdössä, kun niillä ei ollut mitään hotellihuonetta tai mitään. Ne ei ollut asunut täällä Joensuussa päin hotellihuone, että teltassahan ne nukkuu saatana, mutta eipä nyt oo. Talavi on nyt, niin eipä nyt niin. Se oli silloin kesällä rokiakka. Jumalauta, kun just sille, että perineen kysymys oli siinä, että meille vai teille, niin niillähän me on menty. Hommassa kämppä vittuna. Ihan on voi on passassa uskuu. Saatana sen jälkeen. Sanoin, että ne on telttapaikka siellä saatana. Leiriytymisalueella. Ja joku kolmas kaveri satana siellä oli sillä. Saatana yksi mies on sillä. Kolmanneksi nyt teltassa satana niitten kanssa. Ei jumalauta, kun se sammunnena siellä. Ja se piti lähteä olevinaan kun kaveriluksen yössä kaveri, kun se on siellä lähellä. Joo, se äskeinen video jäi äsken vähän lyhyesti, koska oikein puhelimelle puhuu. Siinä ihan hölmön näköistä, kun siinä tiellä seisoo vittu. Joku pyöräilee vittu ajoi satana siitä. Niin, no jatketaanpa sitä tarinaa. Se jotenkin siihen, että oltiin siellä telttapaikan luona ja sitten siellä saatana joku äijä vaan makas satana sitä. Siis kyllähän ne tiesi ne muijat, että se on niitten kaveri, että saatana sammuneena oli siellä ja jumalata oli kussu satana sinne patjalle. Ihan kuseessa vittu oli sitten se. Kysyi, että onko se kussa satana, se sanoi, että se on tälleen, se on ihan helvetin oolainen, että veti happea keuhkuja ja puhuu ton maakka, että on se kusta. Se tuolle nuuhkas vasta ja sitten se milfi satana rupasi meikällä rakentamaan sitä se paltti ja heitti niitä patjoja satana siellä ja meikällä sitä vittu rupasi sillä patjalla vittu sinne vittu hakkaamaan satana, se kusi sillä patjalla sinne. Sitten se ovuääninen mies satana sillä anteeksi. Sitten me sanoin, että joo, ei meikälle tällainen peli vetele, että emme vittu pysty tällaista katsomaan satana, että täällä pitäisi kusisilla patjolla perkele olla. Me lähdetään kotiin tai sinne baariin takaisin, jääkkäytyy vaan putselemaan kusia satana tänne. Joo, muistakaa sitten tilata meikäläisen kanava, että me en ole vielä tehnyt sitä käyttäjän nimeä, mutta se siellä näkyy, että jos on paljon tykkeitä ja tilaata, niin lisää videoita. Kommentokaa oliko hyviä, että no niin.